Bö. Nyt ollaan täällä Tallinnassa Markon kanssa vähän koeajamassa Maserati. Sano nyt vielä, miten se on. Gresale Folgore. Kyllä. Eli tuossa taustalla näkyvä kyseinen Maseratin ensimmäisiä sähköautoja. Nythän se Gran Turismo tuli, mutta on tämä nyt tullut sen jälkeen? On, ja tämä on oleellisesti halvempi. Niin. Että se on vielä pienemmän kohdeluokan auto kuin tämä. Joo. Ja tämähän on nyt, jos tälleen katsoisi kuorimallina, niin C-luokan SUV, vai mitä sä sanoisit? Sitä luokkaa joo, että niin kuin toi hyvin vertaisi, niin kyllä tämä siihen Maganiin on verrattavissa. Niin, kyllä. Makani, eikä tää nyt ID4:stakaan niinku poikkea juurikaan. Paitsi ulkonäöllisesti. Mutta K-puolesta. Mutta tosi paljon Makaniin maistakin piirteitä mun mielestä. Joo. Ja ihan hyvä kokoinen peräkontti, joka on 535 litraa tää tavaratila. Ja tää oli nerokas tällainen magneetti. Joo, ensimmäisen kerran näin tollasen. Tosi hieno. Joo. Ja tuolta oli vähän vielä, löytyi sitten tuolta altakin tilaa. Joo, ei valtavan suuri, mutta varmaan riittävä moneen tarkoitukseen. Kyllä. Ja koukunkin sai. Joo, ja oliko siinä 750 kiloa vai paljon siinä oli se? No, jäi vähän epäselvä, toista 750 vai 75 kiloa, että se oli niinku polkupyörälle tarkoitettu, mutta voidaan katsoa se tuohon. Kyllä se varmaan on, jos siinä on se polttomoottori tausta, niin se voisi olla siis 750. Kyllä. Ja pikalatausteho oli 150. 150, joo, ja 22 vakiona. Joo. Hidaslataus, eli Mut kato, manuaalille. Niin. Joutuu ihan käsin tekemään. No kuule, mikä siihen alun perin on suunniteltu? Se on, niin. Se on bensalukun kansi. Ja tässä oli aika hyvät varusteet jo niin kuin lähtökohtaisesti, että tässä ei tainnut olla muuta kuin tuumaa isommat vanteet ja lasikaat. Näin on. Scanoffisen vikkelät latauslaitteet. Lämmittää. Vakuutukset kesäautoille, käyttöautoille, lapsille, kodille ja kaikille muulle tärkeälle osoitteesta pohjantähti.fi/Keski-Suomi. No niin, nyt ollaan valmiita lähteä. Mut hei, sulla on nyt niin kun Maserati-historia, niin voisitko vähän ensin kertoa Maseratista, että minkälainen auto Maserati niin kuin yleisesti ottaen on? Että nyt tää on ensimmäinen sähköauto, mutta mitä se on ollut tähän asti? Oman kokemuksen mukaan Maseratin historiahan on lievästi sanoa värikäs, että siinähän on vuosien aikana tapahtunut kaikenlaista ja omistajuus vaihtui silloin 90-luvulla ja tuotannossa on ollut heikkoja hetkiä, vähän parempia hetkiä ja niin kuin nytkin tiedetään, niin koko Maseratihan on vähän liipasimalla Stellantiksen sisällä, että tiedä mitä tälle ylipäätänsä käy. Että mun kokemukset Maseratista on tosiaan sieltä 2000-luvun alusta ja sitten 2015-16 sen aikaisista malleista. Että mulla oli se 3200 Maserati, joka on klassikko auto omassa luokassaan ja se oli siis hieno auto, mutta älyttömän vaikea ylläpitää ja älyttömän kallis ylläpitää. Mitä sä tarkoitat vaikea? No se tekniikka oli niin määräaikaishuolto ja ajamatta paljon, niin joutui kuitenkin tekemään aika usein. Ja sitten ne huoltotoimenpiteet on vaivalloisia, koska sieltä joudutaan aina moottori pois. Niin moottori pois, jos tehdään kytkeri tai jakohina tai niin mitä tahansa. Joo. Sitten se 4200 se oli niin kuin sivistyneempi. 3200 oli 3,2 litrainen 2 turbon versio. 4200 oli vapaasti hengittävä, molemmat Ferrari-taustaisia moottoreita. Ja se 4200 oli sellainen, että se on se klassinen, että laitat mummon tai äidin tai vaimon käymään kaupassa auto, että automaattivaihteinen ja kaikin puolin niin kuin mukava. Et siihen aikaan niin... Mutta siis Maseratihan on, mitä mä oon saanut käsityksiä, niin se on niin kuin käyttänyt aika paljon Ferrarin moottoreita, mutta on vähän niin kuin tällainen sivistyneempi. Kyllä, eli Gran Turismo puhtaimmillaan. Että silloin kun Ferrari on laite, jossa niin kuin esimerkiksi Suomen Urasilla ja röykkyisillä teillä, niin meinaa hampaista tippuu paikat. Niin tämä on GT, että tämä on suorituskykyinen auto, mutta tässä on se eleganssia ja tässä on sitä tiettyä sellaista niin kuin enemmän arkikäyttöön sopivuutta. Mutta sitten oli tämä Gran Turismo, joka oli silloin 2015-16, niin sehän oli kokonaan uuden tyyppinen auto ja se oli sitten jo ihan niin kuin hyväksyttävyyden rajoissa erikoisuudella, että ei ollut niin erikoinen kuin ne aiemmat oli. Joo. Ja siis kauniitahan on ollut aina. Niin.
Mutta niinku tuotantomäärissä ne on vissiin aikas pieniä, että Niin on siis siinä 50 ja 100 000 välisvuodessa Joo. ollut aina. no, mut no ei se nyt ihan pieni sitten kuitenkaan. Ei mistään pientuotantosarjoista voi puhua. Ei voi, mutta se pienuus niin kuin ehkä vähän näkyy, kun eihän Pohjoismaissa tai ainakaan Suomessa nyt ollut mitään laajaa kantaa ikinä. Niin. Se on niin harvinainen auto ollut tuo meillä päin. Joo. Mutta mä olin siis tosi yllättynyt, kun mä siellä Amerikan Car Showssa näin, että Maserati, Folgore, mitä tää on sähkö? Täsmälleen Niin joo. kuin täysi yllätys, että Kyllä. Ja eikä että sitä- tällainen pieni merkki tekee nyt sähköauton. Niin, ja se on siis on mielenkiintoista, että mistä se, että onko tämä niin kuin joku Citroën sitten. Niin, vai tuleeko samaa tekniikkaa sitten johonkin parhaimpiin? Niin, että mikä on siinä, että onko, niin kuin, onko tässä tilanteessa Maserati tekniikan saaja vai luovuttaja. Niin, Elikkä kyllä. se on niin kuin Ja iso. vieläkö on jotain sen Ferrarin kanssa? Että Niin, ja- olla niin kuin tulevaa Ferrari-tekniikkaa. Niin, sitä ei tosiaankaan tiedä, mutta sen nyt aika varmasti tietää, että tämä ei ole sillä tavalla Ferrarista siirtynyt kuin ne moottorit silloin aikanaan oli, että Ferrarilla ei ole ihan tällaista täyssähkömallia vielä, ja tämä on nyt kuitenkin ollut jonkin aikaa jo tuotannossa. Mitäs sä sanoisit tästä sisustuksesta? Musta aistikas. Aistikas. Niin. On tää kieltämättä tää. Joo. Tässä Folgoressa tällainen Kuparin värinen, bronssin joo, väri, joo. mitä Niin niin on vähän joka paikassa. Näissä saumoissa ja sitten tässä pinnossa. Joo, ei täällä kyllä mitään niinku huonoa sanottavaa tästä sisustuksesta löydä. Että tosi tyylikäs. Ja mä tykkään tästä näyttöjaottelusta, että on ylempi infotainment ja sitten lämpärille tää alempi. Joo, ja ilmeisesti minkälainen kokemus tähän mennessä tästä tavalla reagoinnista tähän? Hyvin smoothi tää on. Joo. Nyt meillä on toi GT-moodi päällä, nyt on sportti heti vähän kirmas ripeämmin, mutta Joo. Kyllähän siis historia silleen velvoittaa, että jos nyt tietysti kun löydetään paikka, niin koitetaan, että miten tämä lähtee. Niin. Että kyllähän pitäisihän tämän lähteä. Onko sun aikaisemmissa Maserateissa ollut off-road? Ei ole ollut off-road, että se on ollut hyvin niin kuin low road, eli nehän on ollut, niin kuin, ne on ollut kaikki rautajousisia autoja ja ne on ollut hyvin matalia autoja Joo. ja ylipäätänsä niin kuin Joo, tää täytyy siis maantiekäyttöä. off-road max range, eli se on niinku eco. 28 kilometriä lisää. Joo, ja sitten on GT ja Sport suspension ja Sport sound, eli nyt tuli joku äänikin varmaan. Ja nyt Mitäs mieltä sä näistä äänistä oot niin kuin No, Hyundai-kokemuksella? kyllä mä niinku yleisesti ottaen kun kuitenkin sen voisit kytkeä pois, jos Niin, se nimenomaan niin. Kyllä mä tykkään äänistä, että kyllä se tuo niinku yhden aistimuksen lisää. Että Jotkuthan väittää, että siis niin kuin rata-ajo-tilanteessa esimerkiksi niistä äänistä voisi olla hyötyä. kyllä se on yksi aisti lisää siihen Joo. vauhdin hahmottamiseen. Mutta ei tässä nyt vielä kovin voimakkaat nämä äänet ole. No. Aika matala tommonen murina. Niin. Ihan hyvä. Näin oli ne polttomoottorimaseratin tunnettuja äänistä nimenomaan samoin kuin Ferrari. Joo. Että sehän oli niinku, tää oli niinku nautintoa ja Kehä Ykkösen tunneleita ja vähän kaasutella. Niin. Joskin se on vähän tietysti lapsellista, mutta hienot äänet oli kerta kaikkiaan. Mutta sähköautossa tuo äänihomma, niin se on vähän kaksipippunen juttu. Että Niin. onko se. Tuli 550 hevosvoimaa ja oliko 800 newtonia vääntöä. Sillä niinku ihan kyllä GT-luokan ominaisuudet. Niin, siinä mielessä ei mikään Citroën. Ei. Ja jotain 4 sekuntia nollassa. Joo. Irita oli tonne päin. Mutta aika hiljainen, eikö se ole? Varsinkin näillä renkailla. Niin. Joo. Niin ja näissä oli siis tuuman isommat kuin mitä Joo. vakiorenkaat tai vatteet. Ja ylipäätänsä niin Ja nyt meillä on tää sport-moodi päällä. kyllä. Pannaan Se toi. huomaa tuosta joustutuksesta selvästi. Että Joo. Nyt muuttuu kovempi. vielä hiljaisemmin. Niin. Mutta on vieläkin ääntä, vaikka on tää max range. Vaan se äänin valikko on sitten erikseen. Kyllä sportilla on vähän kovempi. Kyllä se ihan kirmaa. Eikä nitise. Ei ole vielä mitään. Ei ole hälyääniä tullut, että se on niin Ei. laatuauton merkki. Mutta vähän on jo nyt tällä kovimmalla asetuksella, niin tietysti menee vähän tällaiseksi hermostuneeksi toi Joo, niin jousitus. menee ja alkaa nypyttää näin Niin. silleen, joo. Eipä se arkea, jossa niinku harvemmin onkaan. Niin.
olikohan tässä 2 vaihetta, kun toi nykäs tossa, olisiko ollut? Samalla tavalla kuin siinä. Pieni nykäsy tuli Niin. tuossa hidastuksessa. Eikö Porschessa ollut? Meidän olisi pitänyt kääntyä tuolla. Porschessa on 2 vaihetta. Joo, nimenomaan joo. No miltä tuntuu ensimetrien jälkeen? No ei tää nyt siis niinku mitenkään järkyttävän erilaiselta tunnu. Mm. Kyllähän nykyään kaikki autot alkaa olla tosi hyviä, että erojen löytäminen on vaikeampaa ainakin nyt tällaisessa kaupunkiajossa. Ehkä tää on hiljaisempi, mutta ei tässä nyt niinku mitään. Ohjaus on ihan tämmönen perus keskiverto, ei mitään yllättävää liukkuutta eikä tarkkuutta. Ehkä näillä renkailla nyt ei voi olettaakaan. Mutta sulle tää on ehkä enemmänkin niinku semmonen mikä pyhiinvaellusmatka. Vois näin sanoa joo, että tässä on kuitenkin niin vuosien varrella tätä Maseratin olemassaolon oikeutusta ja jatkoa niin kuin aprikoitu moneen kertaan ja välillä on tosiaan ollut aika toivottomia aikoja, mutta onhan tämä nyt siis kuitenkin niin kuin, tämä nykyaikainen auto. On. Et lähinnä mä nyt tässä jäin odottelemaan sitä sun kommenttia siitä dynaamisesta ajamisesta. Että löytyykö tästä autosta dynaamista? Kaupunkiajossa vielä. No etsi semmoinen paikka sitten, että päästään koittamaan. Et mä tosiaan niin kuin haluaisin kuulla kommentit reisituesta ja dynaamisesta ajamisesta. Reisituki on kyllä ihan hyvä, siis todella hyvät penkit. Kerrankin. Hyvät penkit, oliko tää vedetty jo ulos tää mun istuin? Et kyllähän tätä pitäisi päästä kokeilemaan sinne italialaiselle moottoriradalle. Pitäisi ehdottomasti päästä, joo, kyllä. Ei siellä Italian matkallakaan tullut millään tavalla esille tää. Siellä radalla näkyi pari sellaista kamoautoa, ja sitten ne tuli vielä katsoa mun kameroista tiedostot, että näkyykö se auto sun video. Aivan. On yllättävän hiljainen auto. Melkein sanoisin, että tää voi olla jopa hiljaisempi kuin Mercedes. No se on taas vaikea uskoa, että siitä puhutaan jo isosta asioista, jos sille tasolle mennään, mutta niin kuin omassa kategoriassaan, niin näistä SUV-malleista tämä on niin yksi hiljaisempia ainakin, mitä minä olen kokenut. Performance. Siellä. Ready. Track race. No niin, ei muuta kuin lappu lattiaa. Peti sakot tässä ensimmäiset liikenteet. No sinähän tässä ajat. Mä oon vaan kartalunkin. Tää ei ole vielä se moottoritien alla. Eikä täällä ole 0-60, on vaan 0-160. No anna palaa, eihän se nyt siitä jää. Kontenttia tuolla. niin. 15 minuuttia ajettu ja kortti pois. Vähän suta pengas. Oliks me nyt GT? Aika hyvin lähti. Incomplete, ei saavuttanut 100 kilometriä. Mä yrittänyt vielä. Aivan. 12,4 200 metriä. Mutta sä hidastelit. Kyllä mä jo hidastelin, kun tuli liikennevalo. Niin aivan. Mutta aika tosi hermostunut tässä. Aika jännä. Se siis suhtasi tuossa lähdössä. Joo. Niin kuin etupyörät. Niin. Joo. Kuitenkin meillä oli tää Sport-asetus päällä. Olikohan se nyt se kaikista tiukin asetus? Sitten kun palautetaan te, niin mun pitää sit muistaa kysyä sulta, että ostasit sen. Kysy pois vaan. Vai vastaat sä siihen nyt jo? Pystyt sä nyt jo vastaamaan? Nouseeko tää sun ostoslistalla? Miten sinulla olisi 25 kyprolevyä ja 10 kipsisäkkiä? Miten se yhtälö ratkaisi? Peräkärry. Miten se ratkaisi sitä yhtälö? Ei riitä 75 kiloa, siitä pitää vähintään olla se 750 kiloa. Niin. Ja sitten toiseksi sen, niin pitäisi olla pikku E. Niin sanot, että tuntuu hermostuneelta, siis millä tavalla? Niin just tää kaasupolkimen sääntely tässä sporttilassa. Niin. Se on hyvin herkäksi säännötys. Miten tuo ajokäytös on muuten tällaisessa normaali kaupunkiliikenteessä? Ihan hyvä perus. Mä en nyt kyllä tästä ohjaus nyt tuntuu, tässä vaan urattiin paljon. Tässä on vähän nyt tää ongelma, että kun ollaan vieraan maalla, niin ei tiedä yhtään mihin pitäisi lähteä nyt ajamaan, että löytyisi hyviä teitä tai sopivia maisemia. Niinhän se tietysti on, joo. Eikä se oikein tietysti hyvältä kuulosta sekä tunti tohon suuntaan ja tunti takaisin. Niin. Voisi se olla hyvä päästä vähän pienemmille teille. Niin. Kaupunkialueen ulkopuolella. Mut sitten näistä sähköauto-ominaisuuksista, niin
Muistatko paljon tässä oli akku? Suoraan sanoen en muista. Mutta tässä on kuitenkin, siinä Eiköhän se ole Gran siis... Turismos joku 90. Olisiko tässä ollut jopa enemmän? Niin ainakin 90. Niin. Joo. Pannaan se tähän tekstin Joo. alle. Ja Joo. pikalatausteho siis 150 kilowattia, 22 kilowattinen AC. Joo. Ei löydy ihan täydellisesti yhden polkimen ajo, mutta säädettävä regenerointi kuitenkin. Ja ajoavustimia kyllä löytyy täältä. Mutta Kuinka merkittäväksi sä koet tämän One Pedal Driven ylipäätänsä? no kyllä mä nyt oon tottunut bussillakin ajaa ilman sitä, Niin. mutta Mut vähän kaihertaa Teslan kyllä se jälkeen. nyt vähän kaihertaa Joo. Teslan jälkeen. Että kyllä se vielä vähän tekee helpommaksi, mutta ei nyt mitenkään merkittävästi. Niin. Siinä kai tulee sit se, että siis joillain merkeillä on ollut vaikeuksia niin kun sitä regenerointia ja jarrutusta sit ottaa yhteen sillä ei tehty sitä nytkähdystä. Joo, kyllä. Ja sehän on kiusallinen se nytkähdys siinä Joo, ja lopussa. siis kyllä mun mielestä niin bussissakin, niin kyllä se välillä aluksi silloin kun mä sain sen, niin vähän niin kuin jopa häiritsi. Että Joo, just se ei ole aina ihan samalla lailla looginen. Että nimenomaan joo. vähän muuttuu. Mutta se on kyllä jännä, että ilmeisesti näitä nyt paremmin on mennyt näitä luksusautoja täällä Virossa kuin Suomessa. Niin on, mutta se on oikeastaan aina ollut niin kuin virolaisilla on tämä elämänkatsomus vähän erilainen. Niin. Eihän täällä siis keskipalkat tai ylipäänsä niin kuin keskimääräinen tulo on lähelläkään sitä, mitä Suomessa. Täällä on paljon siis kuitenkin suhteellisesti ottaen paljon sellaisia, joilla on mahdollisuus ostaa tällainen Niin. auto. Ja Suomessakin on, mutta ne ei osta tällaista autoa. Niin. Mutta silloin kun sulla oli näitä Maserateja, niin koit sä jotain kateutta tai ilkivaltaa? Ei ollenkaan. Ei niissä ollut semmoista, ne oli suoraan jatkumoa sille, että mulla oli ollut siis sitä ennen oli ne Fiatit, sitten oli Alfa Romeoita ja Lancioita ja oli niinku vahva suuntaus siihen, että oli sitä jatkumoa ja kun Ferrari ei riittänyt rahat, Joo. niin sitten oli nehän oli suhteellisen halpoja autoja silloin aikana, että eihän niissä ollut niinku paljon rahaa kiinni. Joo. Ja sitten ne ei ole silleen, niinku tääkään, niin tää ei ole silleen provoso. Ei olekaan, kyllä joo. Joo. Että tää on hyvin semmonen niinku hillitty. Eli kyllä tuosta Atraimesta nyt sitten autotietäjät tunnistaa, että on Joo. kyse Maseratista. Äänet on kyllä muhkeet. Kyllä. Se on se. Just et saadaan matalaa ääntä. Niin Maseratin perimä tulee esiin sähköautossakin. voi olla, ettei kuulu nyt tonne mikrofoneihin noin matalat äänet, mutta todella muhkeet toi. Mut siis jos vertaat siihen Hyundai-ääniin, niin minkälaiset No on tää nyt ihan, kyllä ne nyt tuntuu vähän leluäänet. Aivan, tähän nimenomaan verran. niin. Mutta se oli jo silloin aikanaan siinä Gran Turismossa, niin sitä ihmeteltiin usein, että miten se saatiin ylipäänsä niin EU hyväksyttyä se auto, kun ne äänet oli niin makeet. Ja sitten siellä oli jotain niin semmoisia läppäjuttuja siellä Joo. niin pakoputkistossa, jotka korkeilla kierroksilla avautui ja päästi sen moottoriäänen niin paljon kovempana. Ehkä nyt sellainen pieni hermostuneisuus ehkä. Nyt tässä on vähän uraa. No ei tää kulje mihinkään tässä Max Range-asennossa. Niin kuin BMWssäkin nyt on aika monessa havaittu sitä vetelyä, mutta ei tää nyt kyllä niin semmoista. Se on ihan omassa luokassaan. Tää on. Ainakin siihen BMW, millä mä oon ajanut se Joo. iX. Oli se iX4 vai mikä se oli? iX4. Ei kun 5. Ei kun mikä se oli se semmonen möhkälä? iX. iX, niin. iX, joo. Ihan lyhyesti oli kyydissä. Puhutaan sitten tästä hinnasta vielä. Eli tää on noin 130 000 Suomessa. Tää Joo. hinta. Oletko sä kattonut mitä sen Makanin hinnat? Se taitaa lähteä jostain 80 000. Niin varmaan joo. En oo kyllä katsonut, ei ole silleen niinku kiinnostuksen alla. En tiedä, siis tietysti tunnistan, että onhan tää kallis. Onks tää sitten, jos sä laitat siihen Makanin varusteita? Toisaalta, jos se BMW Farma, niin maksaa 100 000. Ja sitten se Makanin hinnat alkaen malli on se. Sitten jos sä haluat sen 500 heppasen, mä en Aivan. muista mitä siinä ne parhaat mallit on, mutta kyllä se menee ihan varmasti samoihin. Tai voi mennä vähän Se ylikin turva. näillä varusteilla. Niin. Että tää voi olla jopa niinku luokassaan halpa. Kyllä. Ja sitten taas niin veikkaan, että Makaneet tulee Suomeenkin aika paljon, mutta tällä se kyllä niinku erotut, jos Kyllä. sä haluat sitä tehdä. Niin
Ei ole Prisman parkkipaikalla vaaraa. Ei ole montaa. Sekoittaa autoa. Ei ole vaaraa. Ei ole. Joo, sehän näissä on tietysti. Että helppo ajaa, eikö vaan? On. Joo. Totta kai. Nyt melkein jos sähköauto on vaikea ajaa, niin sit siinä on jotain vikaa. No onhan niitäkin tullut vastaan näillä sun videoilla. Onhan siellä ollut joitain semmoisia, jotka ei ole ihan niin helppoja ollut. Tuo ääni on kyllä ihan... Mutta vähän on kyllä sellainen rauhaton tää ohjauspuheesta. Mikä ajomoodi nyt on? Nyt on tää ihan sportti eli kirein. Tuo taas vähän... Tää on toi GT, se on se Gran Turismo. Äänetkin muuttuu. Vähän hiljaa. Joo. Mä en tiedä, voi olla, että tää tuulikin nyt tekee vähän. Musta tuntuu, että täällä on vähän tuulta. Että se tekee sellaista pientä. Ja me ollaan ihan rannikolla tässä. Niin. Ja aika laakea. Laaketa maisemaa. Ja voitais katsoa se kiihtyvyys, että jäi vähän vaivaamaan se. Jäi vaivaamaan. No, vähän jäi vaivaamaan. No tossa on tuommoinen sopiva. 12,4 200 metriä, niin eihän se nyt ole. Eihän se nyt kovin kummonen. Riittääks mei suoraan? 100. Tää 100 metriä. Riittää pysähtymiseenkin. Joo. Mistä sä Toivottavasti. löydit? Se oli siinä autosta, joo. Tässä. Joo. No niin, nythän me ollaan valmiita. Hana. No niin, 4,4. Eli aika hyvin on. Aika hyvin tällaisissa olosuhteissa. Niin. Joo. Jo ei tää nyt varmaan ihan optimaalista. Ei ollut, ei. Eikä sutinut. Ei suti. Ei sutinut nyt, joo. Tää on varmaan aika karkea tää on. Joo, ja 8,2. No niin, hyvä. 3. parannus 200 metriä. Joo. Vähän epätä. Tää on vähän niinku se mun mökkitie. Nimenomaan niin. No tämähän on ihan sopiva testilenkki sitten. Aika hyvin tää. Hienosti menee. Kyllä menee, joo. Joo. Tykkään kyllä tosta GT-asetuksesta. Toi on jotenkin niin hermostunut toi sportti. Se sopisi varmaan sinne radalle hyvin, mutta tällaisessa arkisemmassa ajossa. Arkisemmassa ajossa vähän yli 100 kilometriä tunnissa tämmöistä kärrytietä, niin on se. Niin. GT on oikein oiva valinta. Niin. Kääntösäde ei vaikuta mitenkään kovin pieneltä. Tästähän ollaan keskusteltu jo. Niin. Nämä nykyautot on tällaisia vähän kankeita. Paitsi Mercedes. Mut hei, pitäisikö meidän vaihtaa tässä kohti kuski? No ei mulla ajo lupaakaan. No mut tonnillahan siitä selviää. No niinhän sitä se. Ja vähän leveämmältä. Kato, mä olin, tiedät kyllä mistä. Niin. Kato, näin se menee. Eihän näitä osaa ajaa, näitä muita autoja. No mites toi nyt oli, toi 8,4? En mä siitä osaa 200 metrissä ajallisesti sanoa, mutta mitä se oli se 4,4. 4,4. Vasta 100. Eikö tää ollut just tota luokkaa? Niin lupauskin. Joo, Kaksi päällä Joo. menee. Sanotaanko näin, että ehkä mulle nyt tulee sellainen olo, että sähköautojen aikakaudella Maserati nyt kärsii vähän tästä, että kaikki on jo aika hyviä ja nopeita. Että ei pysty niinku erottumaan nyt niinku suorituskyvyllä, eikä oikein äänilläkään. No ehkä äänillä nyt vähän pystyy erottumaan. Että se olisi Niin, varmaan se polttis niinku parempi elämys. Varmaan olisi joo, että kysehän on kuitenkin kokonaisuudesta. Niin. Ja kuten sanottu, niin ei tää nyt ainakaan saksalaiset autoilta näytä. Ei. Ja siis ei tässä niinku mitään vikaa ole. Niin. Että tää on kyllä. Mitä saa 130 000? Mitä muuta sillä saa? 2 ID7. No saa sille EQEn, SUVn, varmaan jo varusteeseen. Kumpaakaan. Et kun mä en oikein näistä SUV-malleista tykkää, että et jos valita pitää, niin tämä. Niin. Siis onhan tässä nyt luonnetta ihan eri tavalla kuin EQEs. Olkoonkin, että EQE SUV on älyttömän hyvä auto. Se on hyvä auto. Se on erittäin hyvä auto. Mutta onhan tää nousee toi keula kiinni Niin on. tässä. Joo. Mikähän ajomoodi tässä on? Nyt on GT. Eli siinä. Okei, niin aivan. Toisiksi. Joo.
Ja sitten siinä on varmaan semmoinen individuaali, jossa sä pystyt säätämään siis tämän alustan ja tuon moottorin ajokäytöksen erikseen. Ajokokemuksiin liittyvissä jutuissa on kyse noista säädöistä myöskin, että mitkä niinku sieltä mut sattuu löytämään. Mutta siis kieltämättä niin vähän semmoinen rauhattoma oloinen toi ajokäytössä. Voi johtua tietysti noista alustan asetuksista myöskin. Mitä se näyttää keskikulutuksessa? Mä en nyt kerro oikein sillain selkeästi. Toi on ehkä jossain 40. No se on vähän reippaanlainen tietysti. Menee huomattavasti paremmin, kun päästiin tänne vähän suojaisempiin olosuhteisiin. Niin, tuulettomimpiin olosuhteisiin. Menee huomattavasti paremmin nyt. Toi vilkkuu tuo ylinopeus valo, ei tule mitään. Mutta sekin voi olla, siis se on joku, että koska tää on Niin. tyyppi hyväksytty. Niin. Tämä auto, että jos se on pari vuotta sitten, niin silloin ei tarvinnut vielä olla. Eikö se uudemmissakaan malleissa tarvitse olla, jos on vanha tyyppi hyväksyntä? Joo, Aivan, ei. aivan. Bussissakaan Aivan, tänä vuonna. aivan, joo. Menee tyyppi hyväksyntä. Joo, no sit se on varmaan selitys on sekin. Nää on kyllä hervottoman kokoista nää. Niin on, mun mielestä ne on vähän häiritsevät, Niin. koska kun etsii vilkku tästä. Kun nää on suoraan ne vaihdeviivut noista bensiin polttomoottorimalleista. Niin siis kyllä tää vaikuttaa jollain tavalla aika valmiilta tuotteelta, että ei tää mikään niinku proto ole. Ei, silleen jos ajattelee, että jos tää on Merkin ensimmäinen sähköauto, Niin. niin ollaan kyllä aika hyvä harppaus otettu heti alussa. Että Volkswagenilla niin ollaan ehkä tässä nyt 5 vuoden jälkeen, että ei niinku sillä mitään ikoja tai bukeja kyllä. Ei ole, ja käyttöliittymä ja ylipäätänsä niinku kaikki toiminnot on todella sujuvia. Joo, Ja sitten se mikä on niinku vähän ehkä yllättävääkin, niin tää on tosi hiljainen. on. Joo. Siis voisi olettaa, että nuo äänet saa jostain kokonaan pois, Pakko aina saada. koska pikkusen ehkä jo alkaa niin kuin ärsyttämään. Mutta ei ole kyllä niin kuin mitään hajua nyt tästä valikkorakenteesta, missä se voisi olla. Mutta kyllä se ehkä arkikäytössä alkaisi pienemmän päälle hermostuttaa. Niin. Ai koitetaan performance No vielä. totta kai. Onko sulla nyt on sport? Pitäisikö olla sportti riittää? Nyt ei ole muuta. Ei ole muuta. Ei ole muuta. Okei. Ja se on siis track race. Noniin, Noniin. siitä. Lähden nyt äkkiä tulee jo. Vähän sutas taas. Ja sutas vähän enemmänkin nyt. Tuo on kyllä märkä asfaltti. Hyvä. Riittää jo. Riittää jo. Noniin, tulee putka. No, tuliko 200 metriä? Olisiko tuo? 4,6. Nyt oli märkä asfaltti. Niin oli, ja sulta 0-160. Täällä on ilmeisesti jonkun edellisen. se voi 10,4. Se voi olla. Ehkä vähän alkoi hirvittää tosta, mutta kun ollaan ulkomailla ja sä oot kuski, niin oliko toi 400 metriä? Tuliko sekin täyteen? 12,8. 177. Tässä olisi kato jarrutestikin. Mitenköhän se suoritetaan? No veikkaan, että sitä vaan sitten jarrutetaan. Jarrutetaan vaan. Mut Ei, älä jatka, kun lentää ei. kamat. Niin, nimenomaan joo. Se on aika väkivaltaisesti. Hyvä kulku. Hyvä kulku. Hyvä kulku on autossa, ei voi muuta sanoa. Et jos sä niin kun mietit, että ei tästä nyt ihan hirveän montaa 10 vuotta, kun sellainen kiihkeä perheauto, jossa oli 130 hevosvoimaa, niin se meni just alle 10 sekuntia 0-100. Niin, täsmälleen. Tämä menee melkein niin kuin 0-400 metriä. Ja markkinoilla on myöskin monia sähköautoja, jotka olisi rajoitettu 160. Niin. Jos sillä nyt on mitään Joo, merkitystä. niin tässähän oli pitkälle yli 200 toi. Niin. Italialaiseen tyyliin. Mutta eihän tää nyt olekaan mikään perusperheauto. Ei oo. Huomasit sä, mä aloin jo arvoa. Huomasin. Vanha rata-autoilija. Niin, mutta kun joutuu kahvasta toisten kiinni. kyytiin, niin ei ole kivaa. Jos autolla on sielu, niin tällä on. Tää on aika sielukas auto. Kyllä sä nyt huomaat sen tästä. Niin. Kyllä sä nyt huomaat, että istut se jossain niinku muussa tai tässä. Niin. Eikö? No kyllä tää on aika laadukas tää interiööri täällä.
hiljainen, suorituskykyinen, äänekäs Kyllä, tarvittaessa, mutta myös hiljainen. kyllä. Nyt meidän koeajo alkaa tässä päättymään, niin mitäs meidän tuomio on tälle autolle? Niin. Sano sä nyt ensin, kun sulla on No niinku enemmän mun mielestä niinku, historiaa. sanotaan nyt niin, että kyllä mä oon niinku iloinen Maseratin puolesta, että kyllä tässä niinku tuote on, jolla pystyy ainakin niinku pitää pään veden pinnan yläpuolella. Että ei tää ole huono. Tää on valmis sähköauto ollakseen ensimmäinen valmistajan sähköauto. Tosi hyvä E2. Tässä on auto, jolla on sielu ja tää ei ole todellakaan pirkka. Ei ole pirkka. Ei oo. Mutta sitten tässä on tietysti se, että niinku, ei ole valtavan iso. 130 000, 135 000 euroa Suomessa, niin kuin todettiin, niin suunnilleen sama, mitä se Macan on. Niin. Et siinä hintaluokassa niin varmaan kilpailee just sen Porschen kanssa. Ja mullehan tää oli niinku ensimmäinen kokemus Maseratista. Mä nyt tietysti odotin ehkä sitä enemmän sellaista räyhäkkyyttä. Niin. Että on aika sivistynyt kuitenkin. Kyllä. Ja ei me nyt päästy mihinkään radalle Ei, ajaa, että ei. se olisi voinut olla sitten ihan Mutta eri. niin kuin huomasit, niin siis kyllähän tämä on auto, joka houkuttelee ajaa vähän lujempaa. Joo, en myönnä. Et myönnä. En myönnä, että olisi ajettu ylinopeutta. Ei missään tietenkään ole vaiheessa. ajettu ylinopeutta, mutta houkutus oli suuri. Joo. Houkutus oli koko ajan läsnä. Joo, kyllä. Joo. Ja sitten se ääni Joo. vielä vähän niin kuin kiihottaa siihen. Kyllä. Toimivimmat äänitehosteet ikinä Joo, missään kyllä. sähköautossa. Ihan hyvä. No, kysymys. Onko tämä hyvä sähköauto? Tämä ei saa hyvä sähköautomerkki kahdesta syystä. Toinen, että tämä oli tosi lyhyt tämä koeajo. Aivan. Voi olla, että siinä viikon aikana voisi jotain löytyä, tosi hyvää tai tosi huonoa. Mutta sitten tässä ei ole yhden polkimen ajoa, niin ei voi antaa. Aivan. Mutta melko hyvä sähköauto. Melko hyvä sähköauto. Melko hyvä. Onko Mutta se- valmistajan ekaksi sähköautoksi Täsmälleen. tosi niin, hyvä. Niin, täsmälleen. Että jos ajatellaan niin kuin Maseratin kuplassa, niin tämä on todella hyvä suoritus. Mutta sitten se, että jos tämä on nyt Stellantiksen tekniikkaa, niin mihin tämä tulee seuraavaksi? Me ollaan nyt spekuloitu, että tuleeko tämä Ferrari. No sehän ei ole Stellantista, mutta voisihan ne ehkä silti sen antaa. Niin, ja Mutta riittääkö tämä Ferrari? no ikinä ei ole näin päin mennyt, että Maseratista olisi, tai Niin. ainakaan minä en tiedä, että Maseratista olisi siirretty tekniikkaa Niin. Ferrariin, että se on ollut aina toista päin. Että sitten taas ne muut vaihtoehdot, niin ehkä se Alfa Romeo. Alfa Romeo ehkä lähinnä, joo. Joo, Ja kyllä. sitten ehkä jotkut vähän erikoisemmat mallit Joo. Peugeotsta ja Joo. Citroenista. Ja Mutta siis kyllä mä niin kuin sanoisin, että jos tämän hintaluokan sähköautoa näillä spekseillä ylipäätänsä harkitsee, niin kannattaisi käydä koeamaan. ehdottomasti, jos on Macania miettimässä, Aivan. niin kannattaa käydä tämä kokeilemaan. Joo, Ihan vaan niinku referenssiksi, että vähintäänkin referenssiksi ja ehkä saattaa yllättyä tämän kanssa. ja auto oli siis todella hiljainen. Kyllä. Mutta se nähdään sitten, että minkälainen Macani on. Täsmälleen. Ja sitä ennen vielä yksi Sitä ennen vielä yksi. juttu. Eli me mennään vielä ajaa kohta Riviania ja se on sitten eri video, mutta käykää kommentoimassa nyt, että mitä te tykkäsitte Maserati. Sano vielä sen nimi oikein. Cresale. Onko se nyt italialaista? Ei aavistustakaan, mutta se kuulostaa hyvältä. Joo. Tämmönen oli Cresale Folgore. Käy kommentoimassa, käy tykkäämässä, käy tilaamassa kanavaa, jos et ole vielä tilannut ja palataan seuraavalla ehkä Rivian video. Moi Moi moi! moi.